kirpparin aloittamista, niin olin jo vuosikausia keräillyt kaikenlaista tavaraa. Joskus varmaan vuosia sitten pullon korkeasta lähtiin ja varsinainen keräily alkoi oluttuopeista. Niitä alkaa olla tänä päivänä muutamia satoja. Sitten tavaraa oli tietysti kertynyt sen verran, että kun olin viehtynyt kaikkeen rompettoreihin, jossa olin ollut myyjänä ja kirpputoreilla kiertelyyn, niin ajattelin, että miksipä en itse kokeilisi kirpputoriyrittäjyyttä. Pistettiin kirpputori pystyyn. No, huonostihan siinä kävi. Vähän meni omia rahoja sinne suuntaan. Kirpparin jälkeen, se epäonnisen vuoden jälkeen, niin ajattelin, että no perskulle kokeillaan huutokauppahommaa. Ja no, pitäisikö sanoa, että siitä se sitten lähti. Sen jälkeen ollaan pidetty lähes 10 huutokauppaa per vuosi. Vanhaa tavaraahan on nurkat ja kaapit melkein jokaisella täynnä. Ja mä ajattelin, että kyllähän tässä niin huutokauppahommassa ja tämmöisessä vanhan tavaran osto- ja myyntijutussa on osittain myös tätä kierrätysjuttua. Se myös elää tässä jollain lailla. Jos me kaikki tavarat, mitä me käytetään, niin heitettäisiin suoraan tuonne kaatopaikalle, niin kyllä me hukuttaisiin tähän. Mehän hukutaan jo nyttenkin tähän tavaraan, mutta kyllä tätä on ihan riittävästi. Siinä mielessä tämä huutokauppahomma myös niin on tämmöinen ekologinen juttu. On tässä pieni puoli sitäkin. Tässä on näitä vanhoja Esa Pakarisen vaimon Ellin hattuliikkeen hattuja ja näitä mä ajattelinkin laittaa nyt tulevaan huutokauppaan. Katsotaan miten käy huutokaupassa. Osaako savolainen yleisö arvostaa näitä vanhoja kulttuuriaarteita? 7 eka, 7 toka, 7. Menee 3 kerta 7, numero 16, palkinto pysti. Huutokauppatapahtumassa niin tähän liittyy aika paljon muutakin kuin pelkästään, että minä siellä meklarina heilun edessä ja puhun välillä hölmöjä juttuja. Mehän tehdään tämä homma perheen voimin. Melkein puoli sukua on aina valjastettu siihen viikonlopputapahtumaan. Ja se mikä näkyy niin on se, että mä meklarina heilun, mutta taustajoukoissa on perhe. Ja ilman perhettä ja niin sanotusti puolta sukua, niin tämä ei onnistu. 10 € ensimmäinen, 10 € toinen, 12, 12 eka, 12 toka, 12, 14, 14 eka, 14 toka, 14, 16, 16 ensimmäinen, 16 toinen, 16, 16 € ensimmäinen, toinen. Menee 3 kerta numerolle 22, onneksi olkoon, ne meni siitä. Täytyy sanoa, että ainakin itse ollaan nautittu. Onhan harmaata hiuksia välillä tulee, mutta hauskaa, mukavaa ihmisten kanssa olemista ja mielenkiintoisia esineitä ja vielä mielenkiintoisempia ihmisiä ja persoonia.